3 asiaa, mitä mä en ikinä hyväksyisi lastenohjaajalta. Istuu tunnilla, katselee kelloa tai vilkuilee puhelinta, suuttuu lapsille niin, että huutaa. Mä oon Kiditsem-kouluttaja Ahosen Elisa, sosionomi ja tanssinopettaja AMK, ja puhutaan vähän opettajan läsnäolosta, ohjaajan läsnäolosta. Mä käytän sellaista lausetta usein, että 150% on niin kuin vähimmäisvaatimus lastenohjaajan läsnäoloprosentille. Ja vähempi harvoin riittää. Heti alkuun pitää sanoa, että kukaan ei ole tietenkään mikään yli-ihminen ja on hyviä päiviä ja huonoja päiviä. Ja se pitää ihan ensimmäisenä itselleen suoda. Mutta se, mistä tässä 150% läsnäolossa on kysymys, on se, että kun sä oot läsnä siellä tunnilla ja vain ja ainoastaan sille asialle auki ja omistautunut, niin se pitää sen tunnin ehdottoman turvallisena, se pitää sen tunnin sun hyppysissä ja sä tuut nauttimaan siitä työstä ihan varmasti huomattavasti paljon enemmän. Saatikaan, että jos sitä tekee vähän niin sanotusti vasemmalla kädellä. Jos on semmoinen tilanne, että sun keskittyminen herpaantuu, niin ihan varmasti myös ryhmän keskittyminen herpaantuu kaikkeen. Jos sä annat esimerkin, että mä voin istua täällä tunnilla, miksi lapsetkaan tekis mitään? Jos sä annat esimerkin, että sä vilkuilet puhelinta tai kelloa, miksi lapset keskittyis siihen, mitä sä sanot? Totta kai nekin rupeaa miettimään, että kauanko vielä menee ja koska tää loppuu. Se menee todella nopeasti samaan asiaan se fokus kuin sillä ohjaajalla. Jos on tilanne, että tulee korotettua ääntä, niin aina siinä hetkessä kannattaisi miettiä pikkusen taaksepäin, mitä tapahtui just ennen, mikä on se syy sille, miksi omat kierrokset nousee. Todennäköisesti taustalla on joku sellainen tilanne, missä se sun oma läsnäolo ei ole ollut ihan kirkkaana fokuksena ja on kerinnyt jo tapahtua jotakin. Missään näissä osa-alueissa ei tietenkään voi vaatia täydellistä suoritusta joka ikinen kerta. Jos on isoja lapsiryhmiä, totta kai siellä sattuu ja tapahtuu ja kerkee tapahtua paljon, lapset on supernopeita. Voi tuntua raskaalle, voi tuntua tässä hetkessä silleen, että miten ihmeessä muka. Mutta kannattaa kokeilla. Kun avaa itsensä siihen hetkeen, kun sä lähdet lasten kanssa tekemään jotain juttua, niin se on itse asiassa yllättävän voimia antavaa. Sun ei tarvi miettiä aikuisten asioita, sun ei tarvi miettiä, mitä kotona on just tapahtunut tai mitään muuta, vaan sä voit oikeasti keskittyä 150% hetkeksi siihen lasten maailmaan, hypätä sinne ja saada sieltä oikeasti ihan uutta intoa ja voimaa. Kannattaa testata. Askarruttaako lasten ohjaamisessa joku? Jos näin on, niin kurkkaappa sieltä Tanssikoulun Kiditsem-sivuston alta Kiditsem-koulutukset tai henkilökohtaiset tutor-paketit. Sieltä löytyy apua.